Mediradalla äsken Luka ja Jaana tekivät 0 radan aika 34.74. Ja Mediradalle seuraavaksi 259 Sotkamin Lammaskoiran Halo ja Outi Kolmonen Helsingin agility-urheilijoista valmistautuvat 261, 263 ja 264. Maxien radalla tuosta ryhmä viimeisenä 53. Tämä joukkue oli 3 kierroksen jälkeen siellä 4. Ja heidän tuloksensa oli... Parhaimmillaan heidän tuloksensa on 0,58, jos tämä koirakko tekee 0. Ja miksi ei tekisi? Kyllä. Ja kyllä nyt on niin tiukkaa, että tässä katsotaan, että ketkä kilpailijoista ja pareista pystyvät elämään siinä hetkessä, että mennään lujaa, mutta virheitä minimoiden. Ja tässä on yksi semmoinen pari, joka varmasti havittelee joukkueellensa sitä mitalia. On reippaasti alle 50. Maxiradalle 721 espanjalaisen Karanoki, Emilia Kainulainen, Itä-Helsingin agility-harrastajat valmistautuvat 722, 723, 724. Jennulle ja Katille äsken radalta hylly. Ja Mineissä 196 Kaija Lampeen, Kaisa Lampeen ja Tuimo Järvenpään agility-urheilijoista nyt siellä matkustelemassa maalia kohden valmistautuu 197 ja 198. Laulu Katariinalle ja Amaukselle hylätyssuoritus. Tälle parille tavoiteaika 44.72. Kovin paljon ei tarvitse mennä ihan ajan alle. Lähtevät hyppyradan jälkeen sieltä 21. Mutta tässä aletaan olemaan kohta 20 nopeimman minihyppykoiran joukossa, joten tiedetään, että vauhtia riittää. Nyt katsotaan sitten, että ja se on silloin pienestä kiinni, kun sitä vauhtia on. kääntyy jalat ja ohjaava käsi alas. Ei voi ottaa tuommoinen herkkäkuuliainen koira. Näin hienosti tullaan maaliin.